Joo, se olisi sitten tiistai. Huomenta vaan tähän aamuun, eli... Joo, tästä se lähtee tiistai pikkuhiljaa. Wow. Pikkuhiljaa tiistai päälle tästä. Mä pistin täältä vähän batteria päälle. Mulla ei ollut batteri. Täällä on helppo nyt, kun on korjattu. Helppo käsitellä näitä. Pistin vähän batteria päälle tätä keittiön puolelta. Että saa vähän lämmintä tätä sisällä, kun täällä on ollut kylmät batterit. Kun mä otin pois päältä, kun oli ihan lämpimät täällä. Ne ei tarvinnut sisällä battereita, niin otin pois päältä. Ja... Joo, toi varmaan, voi olla varmaan hyvää punaviiniä huomiselle päivälle sitten. Joo, niin. Tossa mä oon justiin miettinytkin sitä, että... Tossa, että... Kohta siellä netissä alkaa olen taas niitä nuorten videoita, että... Kellä on mahtavammat uuden vuoden raketit ja... Kuka on laittanut taas rahaa haiseen uuden vuoden raketteihin, niin kyllä siellä niitä esittelyvideoita taas on YouTube pullollaan kohta taas nuorten videoita, kun ne laittaa taas niissä raketeista, että kuka on ostanut tonnilla tai monellako eurolla sitä on laitettu, että onko tonni mennyt rahaa uuden vuoden paukkuihin vai paljon sitä on mennyt. Ja kyllä sen näkee monen... Nuoren naamasta, että niillä syhyää päästä paukuttelemaan niin saatanasti, että kyllä sen naamasta näkee, että ne haluaa päästä paukuttelemaan siihen malliin, että sorvet syhyää, että ei ole mitään rajaa. Joo, voin myöntää, että itse olin melkein samanlainen, kyllä olin itsekin melkein samanlainen kuin nuor, olin tuollainen pikkunassikka. Niin voin yhtyä tohon nuorten tähän systeemiin. Voin sanoa, että itse on ollut samanlainen tämmönen, että sormet on syhynny heti kun tulee uusi vuosi. Ja kun joulusta on selvitty ja joululeluilla, ensiksi on leikitty joululeluilla sen verran mitä on leikitty. Sitten on heitetty nurkkaan joululelut ja on keskitty uuteen vuoteen heti kun on tullut ensimmäiset uuden vuoden raketti. Tämä lehti. Kun on alkanut rakettimyyntilehti tulemaan, niin itsekin on niitä kattellut niin pirustiin ja miettinyt, mitä ostaa ja tällaista. Ja heti kun niitä saa on alkanut olla myynnissä, niin käynyt ostamassa hirveän kasan noita erilaisia papatteja ja paukkuja. Ja raketteja ei nyt niin hirveästi, mutta papatteja kaikkia tällaisia, pamahduspommeja ja tällaisia. Ja kyllä on niin kuin niitä sitten hipelöity ja katseltu ja... tällästäni. Voin sanoa, että on ollut samanlainen, mikä nykyään jonnet ja nuoret on sitten tällaisia, että syhyää päästä paukuttelemaan jo liian aikaisin. Niin joku niissä vaan kiehtoo itteekin kiehtone, mutta nyt kun on ikää tullut, niin ei kiehdo enää. Näin, että enää ei niin oikein syhytä yhtään noi pommit ja tollaset, että... Että itsellä on ollut se tuli, on ollut semmoinen elementti, että se kiehtoo aina ollut tulielementtinä. On ollut semmoinen, joka kiehtoo pirusti. Niin sen näkee se kädestä, että sen näkee tästä kädestä, että huomaa sitten, että ei tulella leikitä, että mitä mä sen nyt näyttäisin teille. Että kun leikin tulella ja sitten sulattelin noita muoviukkoja, kaverin kanssa ja sitten sinne yhtäkkiä tuli muuta kavereita, tuli sinne, aha tuolla ne on, lähti juokseen perään, me lähdettiin karkuun ja sitten lähti semmoista kissahiirileikkiä, juostaan karkuun ja sitten kun lähdettiin karkuun, niin mä nappasin, kun tiputettiin veteen sulaa muovia, se tekee hienoa, kun sulaa muovi, joka palaa, tippuu veteen, niin se tekee semmoisen hienon, niin kuin semmoisen hienon elementin siihen veden pintaan, niin nappasin siitä mukaan oikealla kädellä nappasin lelut matkaan siitä samalla kun lähdettiin juokseen karkuun muita kavereita ja mentiin semmoista
niin kuin yritettiin olla piilossa, ettei ne huomaa, kun tuolla ne on, ja sitten lähdettiin karkuun, ja nappasin lelut matkaan, ja samalla tyhmänä kädet alle, ja nappasin lelut matkaan ja kädet alle, niin siinä sen näkee sitten, ettei vittis kannata leikkiä muovilla ja tulilla ja millään, niin sen näkee sitten tästä, että tosta näkee sitten, tohon tuli, tohon käteen tippu sulaa muovia tippu tohon ja vetäs tommosen arven tohon sitten käsille. Tätä on muukin ihmetellyt, että mikäs jälki tossa on, kun tohon on tullut noin pitkä jälki, niin tohon tuli semmonen, se oli noin 5-10 millin syvä haava tuli tohon ja mä sulattelin sit, tai kylmällä vedellä sitten kastelin sitä ja siinä oli nahka pitkälle tonne repsotti ja mä yritin leikata sitä nahkapalaa pois, kun se suora nahkaakin tuli tonne ja se oikein upposi tohon, ettei, se oli, lähellä, ettei luuhun asti mennyt toi sulanut iho, mennyt luuhun asti tosta, kun se suli tollain noin, niin se oikein, kuuma muovi, joka palaa, se tulee käsille, niin se suli kuin voihin, se meni uppos kuin voihin, kun se iholle tuli, niin siinä on sitten arpi sen jälkeen siinä, ja se oli pitkään semmoinen tietyn oloinen noin pitkä viiva, ja se oli 5 milliä syvä haava, semmoinen pitkä siinä, kun sula muovi tippuu sen, teki semmoisen viivan siellä, se on sitten arpi siinä sitten. Näin. Kyllä se tästä pikkuhiljaa. Ja muistakaa sitten huomenna kaikki nuoret ja kaikki jonnet, niin olla varovaisia niiden paukkujenne kanssa. Suojella sitten ehdottomasti. Ja ei ennen, eikä ennen, liian aikaisin ei. Ja sitten niistä ei. Ja sitten taas, muistakaa, että omia paukkuja niistä ei sitten väsäillä sitten. Että vedetään teipillä monta paukkua yhteen ja ruutia otetaan ja tehdään lisälankoja ja lisälankotusta ja mitä kaikkea nyt niitä sitten tehdään. Itsekin niistä on yrittänyt kaikkea väsäillä ja tollasta, mutta muistakaa olla varovaisia niiden kanssa sitten. Ja nuoriso, muistakaa sitten, että viinaa ette ota sitten yhtään, että niiden kanssa ei paukutella sitten yhtään viinan kanssa. Kaikki alaikäiset nuoret sitten, muistakaa sitten, että vanhempien kanssa vaan paukutellaan sitten yhtään, ei lähetä mihinkään paukutteleen sitten syhyään, että kotipihassa vaan paukutellaan, mutta kaikki aikuiset sitten, että olkaa varovaisia, jos paukuttelette viinan kanssa niitä pommeja, niin muistakaa sitten. Näin, ei muna sen kummempaa. Tulipahan sanottua sen, mitä oli mielessä ja sitten oli mulla paljon muutakin oli tossa mielessä, mutta siitä sitten jossain vaiheessa, no voihan se sanoakin sitten, että tai jotain pientä. Ei mulla ollutkaan sen ihmeempää, mitään sitten ollutkaan sitten. Joo. Tuli vaan tossa mieleen tuo juttu, että miksei ihminen voi olla vapaa kuin taivaan lintu. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän. Huomenna se on se tietty juhla, jota kaikki nuoret innolla odottaa. Näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän.